kaikille. Ja kivan kun tulit katsomaan tätä videota. Ja mä nyt esittelen mun tallin. Eka mä esittelen nää. Tässä on ekaisse ja se alkaa tästä. Sitten tässä mennään. Toinen. Se on siis tossa. Mikä sitten takas tonne. Joo. Ja nyt mä menen itse sen tallille. Ja hienoisen tää ovi. Tuossa on harja, millä voi lähteä. Joo. Tässä on sydän. Mä nyt esittelen mun hepat. Tässä on sydän. Ruusu. Lakritsi. Joo. Sitten tämmönen juttu, mihin mä sitten jos on kisat voi niin laittaa kaikki harjat tänne. Suitsinaulakko. Apua. Voi herran aika. Suitsinaulakko on tossa. Sitten täällä on kaikkea harjoi. No, joo. Sitten tämmönen juttu, millä voi tehdä aitauksen. Jos se haluaa, että on pihalla. Joo. Ja sitten täällä on ne kavioiden jutut, millä otetaan kaikki liet pois. Tässä on tämmönen harja. Tässä on toinen. Sakset, pompula. Joo. Tässä on tämmönen tekokasvi. Täällä on vihko, missä on nalle. Pikkuroskis. Tommonen. Ja pitäisi hakea hepoille lisää ruokaa. Kaikkea tämmöistä ruokaa. Ja kiitos kun katsoitte tämän videon. Ja tilaskaa mun kanavaa ja laittakaa tykkäys tähän videolle. Moikka!